Siitä lähtee. Hyvä. Joo. Katsotaan vähän miltä tää tuntuu tämä selfie-kepin käyttäminen. Hienoa sää ainakin. Melkein pilvetön taivas. Joo. Eilen tuli sellainen intuitiivinen fiilis, että tulee paljon pohdiskeltua asioita ja varsinkin kävellessä. Ja ihan sellaisia niinku hieno polku. Niin, että sellaisia hyviäkin pohdintoja ja sitten tuli vaan sellainen fiilis, että vitsi kun näitä olisi kiva päästä jakamaan muille, että jotka vähän niin kuin pohtii ja painii samanlaisten asioiden kanssa, niin itse ainakin saa tosi paljon siitä, että lukee ja kuuntelee ja keskustelee ihmisten kanssa, jotka jollain tasolla on hereillä. Tai ei ehkä hereillä, sekin on väärä sana. Tai no joo, kyllä se kuvaa sitä, mutta tiedostaa asioita. Eli ei mennä pelkässä mielenohjauksessa, vaan tarkastellaan mieltä vaan yhtenä kokonaisuutena. Tai siis tarkastellaan koko kokonaisuutta, mutta se mieli on vain yksi osa siitä. Ja joo, eilen tuli tosiaan se fiilis siitä, että olisi kiva päästä jakamaan näitä asioita, mutta silleen suhteellisen vaivattomasti. Ja vähän jopa pelottava ajatus, tai pelottava tunne siitä, että jakaa omia pohdintoja ja omaa elämäänsä sitä kautta myös. Koska sitä on vähän karttanutkin sitä oman itsensä omien tunteiden ja ajatusten jakamista. On tullut pelännyt tulla näkyväksi. Ja sitä tässä nyt opetellaan ja vaikka kukaan näitä videoita katsoisi, niin tämä on mulle iso semmoinen askel tulla näkyväksi. Saada vähän rohkeuttakin siihen. Se on varmaan naisille vähän haastavampaa kuin miehille. Mutta joo, en tiedä julkaisenko mä tätä koskaan mihinkään, mutta vähän kokeilla tätä, miltä tää tuntuu. Hienolta näyttää maisema ja taivas. Aivan ihanaa. Mä rakastan lunta. Mutta huomaa kyllä, että valosaa aikaa meillä se 5,5 tuntia vai mitä se on. Heti pitää hyödyntää tää valosaa aikaa. Heti rupeaa. Mä tekis mieli mennä nukkumaan heti, kun aurinko laskee. Lapsonen, kun on joka toinen viikko minun luona, niin ei ihan voi mennä. Ja pitäisi koittaa vähän jaksaa hänen kanssaan myös touhuta. Hän on perhepäivähoidossa 3 tai 4 päivää viikossa. Saa sitä omaa aikaa ja tämmöistä ihanaa aikaa luonnossa. Mikä on kyllä tärkeetä. Nopeasti sen huomaa omassa olotilassa, jos ei käy ulkona. Ja vietä aikaa itsensä kanssa. Myös sitä, että on omassa kehossa. Jahas. Se aurinko. Tästä kautta. Eilen tuli tehtyä semmoinen 2 tunnin kävely ja tänään teen vähän lyhkäisemmän, koska eilen huomasin, että rupesi stressi painaa. Tuli kiukkua, jopa ärähtelin lapselle ja nukuin sain sillä aikaa, kun lapsi katsoi
minkähän elokuva. Se katsoi Kaunotarja hirviön läppäriltä ja mä nukuin paikkarit siinä samalla. Ja siis kun mä heräsin siitä, kun lapsi sanoi, että leffa loppu, niin oli silmät taivaan ristissä. Ja sitten jotenkin näki sen kaaoksen siellä kotona ja joulu on kohta tulossa ja asioita pitäisi tehdä. Ja vaikka itse nyt haluan minimoida ihan kaikki mahdolliset, niin eikä ottaa, niin yleensä pystyykin siihen, ettei stressaa asioista, mutta välillä se sitten iskee. Ja sitten illalla tuli sitten semmoinen fiilis, että no eihän tässä nyt auta muu kuin kääriä hihat ja let's get the shit done. Ihan niin kuin Jonna Jinton sanoisi. Turha jäädä tuleen makaamaan ja voivotella ja vittuuntua siitä stressistä, kun asialle voi tehdä jotain. Välillä ei vaan jaksa. Mutta sit kun on se, että se on ihan mahdotonta se itsensä repäsyä, niin lepää, kerää voimia ja sitten käärii hihat. Ja tänään on nyt se hihojen kääriminen, että jätetään tää kävely vähän lyhkäisemmäksi. Tähän sujuu ihan hyvin. Ihan kivaa. Tää on kyllä niin, ei tule kyllä nyt mitään sellaista järkevää sanottavaa, niin tätä en kyllä varmastikaan julkaise, mutta tähän on hyvä opetella tähän höpöttelyyn. Katsotaan, miten tää kuva sujuu ihan hyvin, tää pysyy vakaana kanssa. Mutta joo. Eli jos mä en tätä nyt mihinkään julkaisen, niin välttämättä tarvii aina sanoa mitään. On aika silläkin. Enkä mä ainakaan halua mitään stressiä ottaa siitä, että pitäisi mitään julkaista. Jos on jotain tulee sellaista, että tuntuu tärkeältä sanoa tai muuta. Joo, eilen käveli Lautuuman kautta harjuille. Ja siellä harjun päällä sitten sai ensimmäiset säteet aurinkoa. Se on kyllä hieno. On aika synkkää ja pimeää ollut pari kuukautta. Niin hyvin vähän saanut ainakaan täällä Hämeenlinnan seutuvilla nauttia aurinkosta. Mä en halua järjellä yhtään koittaa ajatella, että etukäteen tai edes siinä puhuessa, että mitä mä puhun, vaan mä haluan, että se on tajunnan virtaa, että se on estotonta, että mun järkeilevä mieli ei pääse siihen väliin. Koska järkeilevä mieli värittää asioita ja koko maailmaa oikeastaan epätodenmukaiseksi. Jokaisella mielellä on jonkinnäköinen käsitys tästä maailmasta ja todellisuudesta ja ne kaikki poikkeaa toisistaan hyvin paljon, niin kuka on sanomaan yhtään mitään siitä, että kenen kuva todellisuudesta on eniten totta. Sen takia se, että kokee todellisuuden suoraan ilman, että sitä mieli lähtee värittämään, niin on jotenkin, se on sitä todenmukaisinta. Ja siihen mä itse ainakin pyrin. Koska silloin myös se kärsimys, mitä mieli aiheuttaa, tai sellainen ajelehtiva mieli, sooloileva mieli tuottaa, niin se on just sen takia, että me koetaan mielen kautta erillisyyttä ja illuusiota ja konstruktioita ja ohjelmointeja. Ne tuottaa meille kärsimystä, koska ne on suurimmassa osaksi hyvin tiedostamatonta hetkonesta. Olisiko mun pitänyt muuten kävellä tuon? Joo. Tosta mä lähtisin ihan toiseen suuntaan. Lähtee kotiin. Let's get the shit done. Niin
että mieli, ja vanha sanonta niin kuin tulee verrattavissa, niin mieli on hyvä renki, mutta huono isäntä. Ja nykyajan yhteiskunta ja oikeastaan koko ihmisen elämähän perustuu sille mielelle, että eletään tätä todellisuutta mielen kautta. Ja siitä jää silloin tosi paljon huomaamatta, koska mieli on vain yksi osa meidän niin kuin kokonaisuutta. Meissä on paljon muutakin. Meillä on tämä fyysinen keho ja muitakin kehoja. Puhutaan noista toisista värähtelytaajuuksista, energiakehoa ja tunnekehoa. Ja mieli on vaan se yksi osa. Nykyajan ihminen ei oikeastaan ole edes omassa fyysisessä kehossaan. Niin ei mikään ihme, että on paljon mielenterveysongelmia sun muita, koska ei ymmärretä, että mikä se mieli oikeasti on. En minäkään siis voi sanoa, että mä tietäisin, että mikä mieli on, mutta meillä on tosi niin kuin vääristynyt suhde siihen mieleen, koska me identifioidutaan siihen mieleen ja uskotaan kaikki mitä se mieli meille se pitää. Ja ensimmäinen askel ehkä siihen balanssin löytämiseen on lopettaa se mieleen identifioituminen ja ymmärtää, että meissä on myös tietoisuustaso, joka osaa tarkastella sitä mieltä vähän niin kuin ulkopuolisen silmin. Et hetkonen, miksi mä ajattelen tolla tavalla, ja kyseenalaistaa sen mielen sanoman. Äärimmäisen tärkeää, koska mä oon aiheuttanut mielen kautta paljon hallaa itselleni, että ei ole varsinaisesti mitään mielenterveysongelmia tai masennusta. Varsinkaan jokaisella nykyajan ihmisellä on kyllä jonkinlainen mielenterveysongelma tai näitä niinku, miksi nyt sellaista käytöstä tai siis käyttäytymistä sanotaan, neurooseja, joo, just koska se mieli se pitää ihan mitä vaan ja sitten me mennään sen mielen mukaan, että mitä se nyt käskyttääkään tai sattuu sanomaan, niin me uskotaan se ja tehdään se. Tai sitten jos joku intuitio siellä vähän jotain vastakkaista, en sano, että sanoo, mutta on sellainen tunne, että onko tuossa nyt mitään mieltä tuossa, mitä se mieli yrittää sanoa, niin sitten ne ristiriitaisuudet saattaa vielä lisätä sitä. Ainakin itse tuli sit siihen pisteeseen, että mä en totaalisesti enää kestänyt sitä mielen horinaa, kun siellä tuli niinku kaikenlaisia, jopa vähän psykoottisiakin semmosia niinku, esimerkiksi saattoi olla tosi mustasukkaisia ajatuksia ja itse lähdin uskomaan niihin ajatuksiin ja sitä kautta tuli paljon se tietenkin ongelmia ja luottamusvaikeuksia ja mä en pystynyt käymään kunnolla edes suihkussa tai tiskata esimerkiksi tämmöisiä, missä ei, mä oon yleensä semmoiseen puuhasteluun sitten paennut niin sanotusti itseäni, mutta se mieli kävi niin raskaaksi, että mä törmäsin Eckhart Tolleen läsnäolon voimakirjaa ja siitä lähti se sellainen, siitä oikeastaan alkoi se, sitten tajus, että ei helvet, mulla nousee karvat pystyyn, ihokarvat pystyyn, niin tajusin, että ei hitto, että sitä on niinku ollut ihan hakoteilla tämän niin kuin kaiken suhteen, että sitä on ajatellut, että on sama kuin mieli, koska nykyajan mekanistinen maailmankuva kanssa jotenkin käsittää, että se mieli olisi aivojen aikaansaamaa, mutta aivothan on se vastaanotin. Ja on nyt niin kuin huomattu se, että ihan tieteessä ei kaikissa tietenkään, tämähän on ristiriitaisuuksien maailma ja tarinoiden maailma, niin kuka oikeastaan osaa sanoa, että mistä asiat johtuu. Tiedetään paljon, mistä ne ei ainakaan johdu. Paljon on valheita paljastettu, mutta että just se, että minä en ole yhtä kuin mieli, oma mieli, niin se oli ihan niin kuin käsittämätön rauha laskeutui sisälle. Ja siitä se alkoi se omaan itseeni tutustumisen matka, mä meinasin sanoa henkinen, mutta ehkä sen henkisen ulottuvuuden
näkeminen, kokeminen, tajuaminen, että tämä niin kuin todellisuus ei ole pelkkää tätä näkyvää maailmaa, että on paljon eri tasoja, mitkä niin kuin toimii tässä näkyvän maailman kanssa synkassa. Tai ei niin synkassa, jos lähtee uskomaan ihan kaikkeen. Mutta joo. Siitä tosiaan alkoi se mun matka, mutta vieläkin mä kuitenkin pakenin tietyllä tavalla omaa mieltäni. Mä oon muuttanut tosi paljon, vaihtanut työpaikkaa, aina etsinyt jostain sitä rauhan kokemusta ja onnea jostain niin kuin itseni ulkopuolelta ja seuraavasta paikasta, että mä oon asettunut hetkeksi ja sitten ruvennut taas tähyilemään jonnekin muualle, et ei se ollutkaan tää, niin multa puuttui sellainen ja pelkäsin itse. Mä vähän niin kuin pelkäsin olla itteni kanssa pelkästään, että ei olisi tehnyt siinä mitään. Et mä kyllä olen nauttinut omasta ajasta ja olostani, mutta sitten se on aina ollut sellaista, että siinä on aina ollut jotain toimintaa, että ei välttämättä toimintaa, mutta myös semmoista esimerkiksi lukemista, lepäämistä, elokuvien, sarjojen katsomista, sitä kyllä aika vähän sitten muutaman vuoden aikana, ja sitten touhuilua ja aina jotain sellaista, että on paennut kuitenkin sitä itseni kanssa olemista. Ja 1,5 vuotta sitten tuli sellaiseen tilanteeseen, että mä uuvutin itteni ihan totaalisesti. Ja mulla oli hirveä ahdistus päällä. Musta tuntui, että oli semmoinen olo, että mä en tiedä miten päin mä oon. Mistään ei tullut mitään, koska kaikki energiat oli vedetty tyhjiin. Ja sitten mä niin kun, oli sellaisia omavaraisuushaaveita ja hirveästi suunnitelmia ja visioita, mutta mä en saanut mitään aikaiseksi, koska mä olin niin totaalisen putki henkisesti ja fyysisesti, enemmän ehkä jopa henkisesti, ja se sitten niin kuin näkyi siellä energisellä puolella myös. Sitten mä muistan yhden kevätpäivän, kun mä nostin kädet pystyyn ja mä olin ulkona, että oli hieno päivä. Ja mä olin ihan, että mä en enää kestä, että tän on pakko loppua, että mä tarvin apua. Ja ehkä semmoisen niin kuin voimattomuuden ilmaiseminen saa sitten aika paljonkin aikaiseksi, koska sitten alkoi tapahtumaan aika nopeassakin ajassa, että mä ehkä olen törmännyt oikeaan tietoon, mikä on vienyt mua jatkuvalla syötöllä eteenpäin. Taas mulla nousee ihan karvat pystyyn. Niin jatkuvalla syötöllä eteenpäin. Niin kun, ja nyt mä puhun sellaisesta asiasta kuin tietoisuus ja asioiden tiedostaminen, mikä on mulle ollut se ehkä on kaikkein suurin mielenkiinnon aihe tutkia ja kokea tietoisuutta ja miten se ilmenee. Ja tulla tietoiseksi, koska silloin, kun sä oot yhtäkkiä tietoinen, eli sulla tietoisuus herää, eli sä ymmärrät, että sä et ole mieli, etkä ego, etkä keho, etkä mitään muuta kuin se tietoisuus, joka kokee tätä kaikkea, niin sä osaatkin tarkastella itsestäsi erilaisia puolia, sitä ego-puolta ja mieltä ja myös tunnereaktioita. Ymmärrät, tai jossain vaiheessa ymmärrät, että saattaa olla, että reagoi edelleen, mutta nopeasti ymmärtää, että mistä ne reagoinnit johtuu. Eli se on vähän semmoista nöyrtymistäkin siihen, että lopettaa sen perkeleen uhrina olemisen ja rupeaa tarkastelemaan itteensä ja ymmärtää, että joka kerta kun sä reagoit jollakin tavalla johonkin, niin se kertoo susta itsestäsi jotain. Eli silloin tiedostamaton ihminen syyttää aina ulkopuolisia asioita, olosuhteita, ihmisiä ja ajattelee, että oma paskafiilis johtuu muista tai muusta. Mutta kun alkaa tiedostaa, niin ymmärtää, että omassa itsessä ja toiminnassa on aina jotain tiedostamatonta, alitajuista, kun reagoi asioihin jollain tavalla.
jos ei olisi mitään tämmöisiä ohjelmointeja tai muuta, niin me todennäköisesti ei reagoitaisi hirveästi yhtään mihinkään. En mä sitä tarkoita, että pitäisi jotenkin hyväksyä kaikki pahuudet maailmassa esimerkiksi. Mutta sekin on vähän semmoinen abstrakti asia. Se ei niin kuin hyvin harvalla koskettaa sitä jokapäiväistä elämää. Niin pidetään ne käsitteet, no nyt mennään mielen tasolle, kun puhutaan käsitteistä, mutta pidetään ne asiat erillään toisistaan. Et puhutaan nyt tästä niin kuin ilmiömaailmasta, eli tästä mitä me koetaan jokapäiväisessä elämässä. Siihen, mikä on faktaa, se mikä on totta. Eli tämä ympäristö, luonto, läheiset ihmiset, oma koti, oma itse. Se on se ultimaattinen koti. Niin se tietoisuus on kyllä jännä asia, koska heti kun tajuu sen, että ei ole yhtä kuin mieli, ei ole yhtä kuin ego tai edes keho, niin sitten lähteekin kelat pyörimään, että no mikä hitto mä sitten on. Jos mä pystyn tarkastelemaan omaa mieltäni ja kehoani ja no totta kai, no joo, omaa mieltä, puhutaan omaa mieltä tai tunnereaktioita, niin vähän niin kuin tutkaillaan niitä, niin silloin ymmärtää, että on olemassa sekä objekti että subjekti. Se, joka tarkkailee ja se jota tarkkaillaan. Niin sitten päästään vähän siihen sen tietoisuuden äärelle niin sanotusti. Pitäisikö mun kävellä nyt kuitenkin tuonne takaisin? Mä kävelen kautta. Voinhan mä nyt tietenkin tuolla kadullakin kävellä, mutta en vatsaa ihan kyllä. Olen 22 minuuttia nauhoittanut ja tiskit odottaa. Musiikit soimaan niin, ja kaakaa lämpeämään. Niin. Tai se pitää ensin surauttaa. Ai että, raakakaakao on tehty taateleella makeutettu kaakao on kyllä ihan parasta. Se antaa just sopivasti potkua, mutta ei väsytä liikaa. Että jos olisi jotain hiilareita heti aamulla, niin ainakaan liiakseltaan, niin olisi kyllä ihan semmoinen, että nukkumaan. En edelleenkään tiedä, että julkaisenko mä tätä mihinkään, mutta tää tuntuu hyvältä. Sitä mä halusin lähteä testaamaan, että miltä tää tuntuu. Ja kun tulee se intuitio ohjaa tarttumaan tähän selfie-keppiin, niin se ei enää ole niin iso askel kuin se, että sitä teki sekaa kertaa. Aina se on se asioiden ensimmäistä kertaa kokeilu. On se haastavin. Asioiden aloittaminen on aina se haastavinta. Mutta sitten kun jonkun on aloittanut, tehnyt, kokeillut, sitten on heti enemmän tarttumapintaa, purupintaa. Kyllähän tää sujuu ihan kivasti. Mutta joo, ei kyllä ollut ajatuksena mikään seuraajien haaliminen, koska mä oon varmaan harvinainen siinä mielessä, että mä oon aina ihmetellyt sitä, että miksi ihmiset haluaa esimerkiksi julkisuutta tai vaikka just niitä tykkäyksiä tai seuraajia. Mua kauhistuttaa se ajatus, että niin moni ihminen kuulisi, mitä mä sanon, katsoisi mun jotain videoita. Että mä oikeastaan toivonkin, että vaan muutama niitä, jos mä niitä nyt julkaisen, niin vaan muutama niitä katsoo. Mutta että se olisi sellaista, että he sais siitä paljon irti ja pystyisi jatkamaan sillä omalla tietoisuusmatkalla. Eli mä näen, että kun se tietoisuus lähtee, kun tulet tietoiseksi oikeasta omasta itsestäsi, niin se on automaattisesti, se lähtee taas nousee ihokarot pystyyn. Se on automaattisesti lähtölaukaus. Ja se tietoisuus jatkaa kasvamistaan koko ajan. Että vaikka tuntuu, että välillä tulee takaiskuja ja reagoi. Puhutaan reagoimisesta, koska se on tiedostamatonta alitajusta. Niin ei se tarkoita sitä, että olisi jotenkin mokannut.
Vaan se on osa tätä matkaa. Joo. Miten mä reagoin siihen, jos tuolla tulee ihmisiä ja auto. Joo. Ja sitten. Hei hei. Olen aikaisemmin sellainen ihminen, että minun on hirveästi kiinnostanut, että mitä ihmiset musta ajattelee ja jättänyt paljon sanomatta ja tekemättä ja mukautunut ihmisten, mitä mä oletan, että minkälaisesta ihmisestä ne pitää tai tykännyt samoista asioista ja saattanut muokata itseäni sen ympäristön mukaiseksi. Ja sen takia tää on niin tärkeä juttu mulle nyt päästä laukomaan sitä, mitä mun sisällä liikkuu. Joo, ja semmonen ajatus tuli kanssa mieleen, että eilen iltateen aikana just mietin, että on tää aika makeeta, että tämä korona-aika on nyt ollut ja sen jälkeinen aika postakollinen noiselta, mutta aika on ollut sellaista, että hirveästi paljastettu niitä valheita ja sitä, mikä ei ole totta. Eli aika vähän jää sellaista, että tietäisi, että mikä on sitten totta. Miten asiat oikeasti on, miten tämä maailma toimii. On itsellään sellaisia ajatuksia kyllä, tai ajatuskin ehkä väärä. No itselläni on jonkinnäköinen oma totuuteni, mitä oma intuitio ja jonkinasteinen oma tieto sanoo, mutta en mä silti mene väittämään, että se on oikein, koska se nyt on ihan fakta, että tämä maailma ei ole mekaaninen. Tämä ei ole millään tavalla, että jos kivi on kivi, että se olisi jotenkin raskaampaa materiaalia kuin muut, tai että niin kuin tiheämpää tai minkään näköinen, mitä näitä atomiteorioita nyt onkaan, niin se ei ole fakta, että se on enemmänkin sitä värähtelyä ja sellaista niin kuin projisoitua, esimerkiksi mielen projisoimaa, minkälaisen mielen. Mutta joo, en mä siihen nyt ainakaan tällä kertaa mene enempää. Mutta niin joo, siitä just, että kun ei tiedetä, että mikä on totta, niin että me voidaan itse pohtia niitä asioita, että mikä on meille totta, ottaa niistä asioista selvää, mitkä itteensä kiinnostaa ja mihin intuitio vie, koska tämä maailma on pullollaan tietoa, tarinoita. Ja mikä on se sellainen tieto, mikä koskettaa niin kuin omaa elämää, mikä on niin kuin tärkeää siihen nähden. Kannattaako niin kuin panostaa omaa aikaansa johonkin teorioihin tai muuhun sellaiseen, mistä ei tiedä, että onko tämä näin vai ei. Tutkimuksiin nyt ei ainakaan kannata. Joo, että jos jostain on tehty tutkimus, niin se on sitten automaattisesti totta, niin ei. En usko, että menee näin. Tai ainakin kun rupeaa miettiä, että kuka niitä tutkimuksia rahoittaa, niin maksaa ihan maltaita tehdä tutkimuksia. Mutta sitten ihmiset kuitenkin vaatii sellaisia niin kuin isolla rahalla tehtyjä tutkimuksia. Niin, kyllä nyt kannattaisi ehdottomasti kääntyä sisäänpäin, koska kun pääsee niin kuin sen oman tietoisuutensa kanssa käsiksi, eli just se, ei se, joka ajattelee, vaan se, joka tarkkailee niitä omia tai mitä ajatuksia nyt sinne milloinkin tulee, niin, ja muutenkin tätä todellisuutta ja näkee omilla silmillään, niin sitä tietoisuuden kautta, kun lähtee pohtimaan näitä asioita, niin ihan omasta mielenkiinnostakin. Ihan jo siitä niin omasta maailmankuvasta ja voi ihan sellaisia niin filosofisiakin juttuja miettiä. Se on tosi kivaa. Se on, niin tuntuu, että se on nykyään mun viihdettä. Ei tule hirveästi katseltua enää mitään elokuvia tai
luettua romaaneja pohdin maailman olemusta. Se on paljon hauskempaa. Ai, siellä se aurinko. Ai vitsi, pitäisiköhän kävellä tota. Ei kun hei, mä näen tuolta sen. Joo, mä oon muuten aika lähellä kotia. Ihan huomaamatta niin tullut. Tää on muuten huono, koska mä en näe tätä Mä keskityn tähän kuvaamiseen, tai siis tarinoimiseen. Niin ympäristö huomaa. Pitää siihenkin kiinnittää huomiota. Ai jättä. Siellä meni just toi mustarastas syömässä pihlajanmalia. Jumaltumassa. Mutta joo, niin just se semmonen niin asioiden pohtiminen, koska silloin ottaa sen ei ota sitä niin kuin valmiiksi pureskeltua vastausta auktoriteeteilta tai tieteestä tai ihan mistä tahansa muualta, että miten asiat on, miten asiat toimii, tai vaan lähtee itse tutkailemaan sitä asiaa, että voi tietenkin selvittää tietolähteistä, sellaisista, joista niin kuin huokuu se sellainen että he on itsekin niin kuin tietyllä tavalla suhtautuu semmoiseen pohtimiseen intohimoisesti. Että kyllä ne ihmiset huomaa, ketkä toitottaa samaa paskaa kuin papukaijat vai semmoiset, jotka kysyy kysymyksiä ja ai että aurinko paistaa tuolta kannasta. Ja sen mä oon kanssa huomannut hyväksi sellaiseksi, miten voisi sanoa, semmoiseksi punaiseksi langaksi, että mitä yksinkertaisempi on joku, kun jotain pohditaan, niin mahdollinen vastaus siihen, niin sitä todennäköisempi se on. Ja sitä enemmän ainakin oma intuitio sanoo, että ei helvetti. Just näinhän se on, koska kaikesta yritetään tehdä niin monimutkaista ja tieteeseen ja erilaisiin niin kuin tieteellisiin tämmöisiin niin kuin kun miettii vaikka lääketiedettä, niin ihan ihmeellisiä nimityksiä sun muuta just sen takia, että me ajatellaan, että jotkut muut tietää paremmin. Ihan aurinko. Mutta että kyllä siitä tulee sitten, että kun tulee taas sellainen iso aha-elämys, että ei hitsi, että tämähän kuulostaa just siltä, että mä olisin tämän aina tiennyt, mutta unohtanut. Niin sitten tietää, että joku semmoinen oma intuitio sanoo, että hei, tässä on nyt jotain perää. Että vaikka itsestäni on tullut jonkinasteinen agnostikko, joka ei usko enää oikeastaan mihinkään, on kyllä semmoista jonkinnäköistä omakohtaista semmoista tietoa asioista, että kun se tuntuu tiedolta eikä miltään uskomukselta, niin että on ehkä jonkinnäköisiä tällaisia aavistuksia siitä, että miten voisi mennä. Mutta mun mielestä on niin kuin hyvä luopua sellaisesta, että pitäisi kaikki, että niin kuin pelkää sitä tuntematonta ja sen takia pitäisi kaikkeen löytyä aina selitys. Mitä jos ei ole mitään selityksiä, jos tämä on vaan sellaista niin kuin värähtelyjä ja tämmöisiä, ja ajatukset vaikuttaa hirveästi niihin värähtelyihin, että ei ole mitään niin kauhean eksaktia edes tässä maailmassa. Et mitä jos ne oikeasti ne kaikki ihmisten eri kokemukset ja ajatukset ja uskomukset asioista muovaa sitä todellisuutta, niin silloinhan katoo pohja oikeastaan aika paljolti myös sille tarpeelle selittää tätä maailmaa kauhean tarkkaan. Musta on tärkeää kyllä se, että me ymmärretään, että mikä ei ainakaan ole totta. Mutta sitten siihen jää vaihtoehdoksi on se, tai semmoinen, mihin kannattaa totuttautua, on se, että ei tarvikaan tietää. Että asioita voi pohtia, mutta ei niitä kannata niinku totuuksina ajatella, että no nyt se on näin, kun musta niinku jotenkin. Tietenkin on nyt jotain, että vaikka miten kehot toimii tai tämmöistä, mikä nyt on varmaan kaikilla aika samantyylinen tai samantapainen. Ja jos mänty näyttää tolta, niin se näyttää varmaan niin kuin toisella puolen maailmaakin aika samantyyliseltä. Että tietenkin on lajeja erilaisia. Että on jotain tämmöistä, että miten se tietoisuus ilmenee. Mutta
Mutta itse ainakin luopunut semmoisesta tarpeesta ymmärtää kaikkea, miten asiat toimii tai mikä on se ultimaattinen totuus tai fakta. Mutta kyllä mä luulen, että me eletään semmoista aikaa, että asioita tulee ilmi ja tulee sellaisia varmuuksia niin kuin tietynlaisista lainalaisuuksista. On tää ihana tää aurinko. Oi, kauas mä oon kuvannut. 35 minuuttia. Aika mennä siivoamaan. Joo, en mä tiedä edelleenkään julkaisenko mä tätä, mutta hyvältä tää tuntuu. Niin kuin tää aurinkokin. No mutta jos mä julkaisen tän, niin mä kehotan kaikkia menemään. Kaikkia yhtä, joka katsoo tän. Niin ulos nauttimaan auringosta ja elämään siinä maailmassa, mikä on totta just sillä hetkellä. Eli näkemään, mitä sun ympärillä on. Älä mene sinne mielen maailmaan tai puhelimen somesyöttöihin tai pakene ittees, vaan ystävysty itses kanssa ja lähde rohkeasti tietoisuusapuna niin katsomaan, että mitä sieltä itsestä löytyy ja tutustumaan itteensä, että miksi esimerkiksi reagoi tai toimii tietyllä tavalla. Koska siitä sitten lähtee se semmoinen, rupeaa saamaan sitä sellaista sisäistä rauhaa ja tyyneyttä ja elämä alkaa maistua ja rupeaa näkemään tämän kaiken aika hienona. Vaikka tässä on paljon paskaakin tässä maailmassa, mutta sitten sekin on vähän sellaista abstraktia, koska tässä mun omassa todellisuudessa ei ihan hirveästi ole mitään paskaa. Ainakaan tällä hetkellä. Heti kun mä vaan saan mun stressin aiheet pienemmäksi, eli päästään vähän siivoille. Mut joo, lopetetaan nyt sitten. Ihan, mä nautin vielä hetki.